Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään, eli uhkaasti matkan suosikki 5 Jesse Savoy. Alussa hakirytmiä 4 Super Topaz, ja nyt se laukkaa. Jää muista paljon. 2 Janet Webb johtavan kantaan. 6 Pink Dynamite toiselle ensimmäiseksi. Super Topaz hakee edelleen ravirytmiään. Sisälle 30 What a Feeling toista rataa, ensimmäisenä 6 Pink Dynamite, takanaan 9 Rants Tequila, 4 sisällä 1 Manneana, sitten 8 Hosian Sisu päättää porukan. Takasuoralla mennään numero 5 Jesse Savoy, komennossa takana 2 Janet Webb, avaus 500 täyteen ajassa 19.0. Kolmas sisällä on 10 What a Feeling, 4 sisällä 1 Manjana, sitten 5. sisärataa 6 Pink Dynamite, toista rataa lähtee vetämään nyt 9 Rants Tequila, jonka taakse vaihtaa 8 Hosianna Sisu. Muista ei jäänyt paljon 4 Super Topaz. 5 Jesse Savoy saa vetää johtopaikalla mielestään vauhtia. Nyt 10 What a Feeling. Juha-Pekka Hanhimäki on vaihtanut toiselle. Näin toinen pari on nyt 2 Janet Webb, 9 Rants Tequila. Kolmas pari puolestaan 1 Manjana ja 8 Hosian Sisu, kun vauhtia tulee hieman etusuoran lisää. 1000 metriä aikaan 18.7. 5 Jesse Savoy rinnallaan 10 What a Feeling käynnistävät kirikierroksen 2 Janet Webbin johtavan kannassa. Kärki kolmikko pari mittaa irti muista. 1 Manjana nyt siellä 4, rinnallaan 9 Rants Tequila, sitten rinnakkain 6 Pink Dynamite, 8 Hosianna Sisu. 800 metriä on tallikaarteista maaliin ja 5 Jesse Savoy päätöskohteen suosikki kärjessä, rinnallaan 10 What a Feeling, johtavan takana on 2 Janet Webb, sitten 1 Manjana, toista rataa 9 Rants Tequila, tämän takaa 3.8 Hosianna Sisu, 3.500 12.8. Hänillä vaihtelee kirikaistolle myös 6 Pink Dynamite, kun viimeiset 500 metriä käyntiin ja kärjessä polkee 5 Jesse Savoy. Takana 2 Janet Webb, toisella 10 What a Feeling, sisällä 3. Manjana, toiseen ulos on vaihtanut 9 Rants Tequila, 3.8 Hosianna Sisu ja 6 Pink Dynamite. Johtopaikalla kuitenkin 5 Jesse Savoy jatkaa edelleen, 2 Janet Webb seuraa nyt parhaiten, laukkaa 9 Rants Tequila, sisärata vetää, 1 Manjana nousee kolmanneksi ja 5 Jesse Savoy irroittaa muista loppusuoralla, 2 Janet Webb toisena finaaliin kolmannesta tasaista. 5 Jesse Savoy, Pekka Korpi. Kolmetoista lopeteltiin viimeiset 500 metriä. 10 minuuttia lähdön 10 esittely. Voittajaksi vahvistetaan numero 5 Jesse Savoy, Pekka Korpi, 16.0.
Voittajaesittelyn saapuu 9. lähdön Vermon Tamma Cup-karsinnan voittanut 5 Jesset Savoy. Laura ja Seppo Vanha Kartan ovat kasvattajia Star Racing Oy. Ruotsista omistaa Pekka Korpi, ohjastaja ja valmentaja. 16.0 ajalla Jesset Savoyn 5. startti tuottaa 4.1. tilan. Lämpimät onnittelut. Toto 6-5 kierros päättyi Jetset Savoyn tyylipuhtaaseen voittoon tässä Vermon Tamma Cupin karsinnassa. Ja varsin lupaava kolmivuotias on kyllä kyseessä. Tosiaan 5 kilpailua ja 4 voittoa. Varmasti yksi kuumimmista suosikeista sitten aikanaan finaalissa, mutta vielä on pari karsintalähtöä tälle iltaa jäljelle. Mainitaan muuten, että Pekka Korpi kuuluu Vermon Dream Teamiin, eli uusi suurkimppa on tehnyt ensimmäisen hevoshankintansa. Pekan valmennukseen on tullut 1-vuotias lämminverinen No Limit Giant, ja suurkimppaa vielä myydään osuuksia. Tässä on kyseessä semmoinen 1000 osuuden projekti, jolle hankitaan useampia hevosia. Seuraava hankinta on sitten starttihevonen, ja 500 € osuuksia on myynnissä, ja siinä pääsee paitsi Vermon kanta-asiakas eduista nauttimaan, niin ennen kaikkea tietenkin hevosen omistamiseen tutustumaan matalalla kynnyksellä ja kerta heitolla useamman hevosen omistajaksi, niin mikäs sen helpompaa. Tulee eristys 9. 5 Jesset Savoy, 2 Janet Webb, 8 Hoosianna Sisu.